Kyllä voi näin sanoa, että olen ollut noin 40 vuotta melkein kanta-asiakkaana. Että eri aikoina, eri intensiteetillä, mutta olen esimerkiksi lainannut hyvin paljon, kun täältä saa myös noita valtiopäiväasiakirjoja. Että mulla on ollut työhuoneessani niitä lainassa, kun joku tutkimushanke on niitä vaatinut. Tähän asti olen ollut etupäässä työmarkkinahistorian tutkija, jossain mittakaavassa sukupuolijärjestelmien tutkija, jossain mittakaavassa satamien ja satamaliikenteen tutkija, mutta kyllä työmarkkinahistoria ja työmarkkinajärjestöjen historia on minun leipälajini ollut tähän asti, ja osittain sitä kautta olen päätynyt tähän nykyiseen tutkimushankkeeseen, että on käynyt niin, että sekä kuljetusalan ammattiyhdistystoimintaa tutkiessani että SAK:n historiaa tutkiessani olen törmännyt usean kerran Mauno Koivistoon. Ja Mauno Koivisto on sellaisesta kulmasta, joka ei ole aikaisemmin ollut tuttua, tai aiempi tutkimus on jotenkin minun mielestä jättänyt sivuun. Ja sitten jossain vaiheessa rupesin ajattelemaan, että tällainen syvällisempi, perusteellisempi, pitempi elämäkerta tutkimusprojekti Mauno Koivistolle olisi tarpeen, ja rupesin sitä niin kuin harkitsemaan ja hankkimaan suurin piirtein 2016. Ja aikansa se kesti, kunnes hankkeet sitten onnistui käynnistymään viime vuonna 2018. Ja nyt se on hyvässä vauhdissa, mutta Mauno Koivisto on kohtuuttoman mielenkiintoinen ja monipuolinen mies, että tulee paljon sivuja, mutta vähän vuosia. Tämä on ehkä minun syntini ja tautini, mutta parhaani yritän ja katsotaan, mihin asti riittää. Mä voisin sanoa, että melkein mitä vaan. Että mä oon käyttänyt teidän avokokoelmasta löytyviä komitean mietintöjä monessa tutkimushankkeessa. Mä oon käyttänyt, paitsi sitten kun SAK-historiahankkeessa kävi niin, että ne komitean mietinnöt löytyikin ammattiyhdistysarkiston kokoelmista, niin sen jälkeen ne oli mulla omassa hyllyssä, mutta nyt taas Koiviston tutkimushankkeessa niin olen löytänyt semmoisia komitean mietintöjä, jotka on ollut tärkeitä 40-luvulta. Sitten olen täällä käynyt lukemassa mikrofilmejä, kun olen valmistellut vastaväitöstä, tohtorin vastaväitöstä väitöstilaisuuteen, ja olen myös kirjallisuutta paljon lainannut täältä. Ja ehkä niin kuin eräs myös tapa käyttää teidän aineistoa, olen ottanut poistohyllystä olleita kirjoita omaan käyttöön, niin pelastanut niitä tieteen palvelukseen ainakin joksikin aikaa. Että tällä tavalla. Ja sitten tietysti juuri näitä valtiopäiväasiakirjoja. Täällä olen nimenomaan ja käyttänyt täällä näitä niin kuin lainaamalla näitä eduskunnan pöytäkirjoja ja eduskuntakeskusteluja, mutta yliopiston kirjastossa olen lukenut asetuskokoelmia, vaikka nekin on valtiopäiväasiakirjoja tai valtiopäivän tuotoksia, mutta asetuskokoelmaan olen vihkiytynyt yliopiston kirjaston eteläsiiven toisessa kerroksessa. Historian tutkimus on niin kuin monella tavalla monimutkainen. Nyt Mauno Koiviston tutkimushankkeessa olen päätynyt harhailemaan. Eli esimerkiksi olen täältä eduskunnan kirjastosta kesää varten lainannut kirjoja, jotka käsittelevät sellaista jonkinlaista Labour-puolueen vasemmistolaitaa, New Statesman and Nation-lehden historiaa, sitten myös G.D.H. Colen elämänkertaa ja vaiheita, ja kumpikaan ei ole niin kuin suomalaisessa tutkimuksessa eikä Mauno Koiviston tutkimuksessa kovin keskeisesti ollut esillä, ja kuitenkin Kole oli tällaisen hajautetun itsehallinnollisen sosialismin oppi-isä Mauno Koivistolle, ja tavallaan, eikä vaan tavallaan, vaan johdatti Mauno Koiviston semmoisen omituiseen asentoon, että hän oli, tai
meidän näkökulmasta, meidän aikamme näkökulmasta omituiseen näkökulmaan, että hän oli vasemmistososialistinen leskisläinen SDP:n puolueriidassa ja piti tätä ammattiyhdistysjengiä vesivellinä, joidenka aatteelliset ja poliittiset tavoitteet olivat liian matalalla sosialististen ihanteiden ja sosialistisen yhteiskunnan ja ihmisen muutoksen näkökulmista. Ja tässä mielessä tämäkin piirre Mauno Koivistossa on jossain mittakaavassa jäänyt katveeseen, että hänen niin kuin sosialistista kauttaan ja sosialistista jyrkkyyttään ei ole paljon tuotu esiin, paitsi hän itse ohimennen omissa muistelmissa. Mä luulisin, että uteliaisuus ja niin kuin kyky etsiä omiin kysymyksiin ne aineistot, joilla vastaus löytyy. Mutta kyllä historian tutkijan ehkä keskeisin taito on lopettaa jossain vaiheessa etsiminen, koska jos vain etsii eikä asetu alas ja kirjoita, niin kukaan ei saa koskaan tietää, mitä historian tutkija on tutkinut. Ja kyllä se on se. Ja usein historian tutkijan tärkein ehkä työkalu on keksiä tai löytää uusi näkökulma vanhoihin kysymyksiin. On se sitten sukupuolijärjestelmän näkökulma tai työmarkkinajärjestönäkökulma tai se, että itse kun olen tutkinut työmarkkinajärjestöjä SAK:ta ja siis ammattiyhdistysliikkeen näkökulmasta työmarkkinajärjestelmää, niin olen ehkä siirtänyt sitä aiempaa näkökulmaa, että jossa katsottiin kaikkea ensisijaisesti ammattiyhdistysliikkeen poliittisen sisäisen taistelun näkökulmasta, niin olen esittänyt sen kysymyksen, että miten ammattiyhdistysliike on omassa tehtävässä, omassa funktiossaan menestynyt. Ja tämä poliittinen taistelu on näyttäytynyt sitten sille alisteisena tai osana sitä tehtävää, joko sitä tehtävää niin kuin edistävänä tai tehtävää haittaavana, mutta ei ammattiyhdistysliikkeen niin kuin ydintehtävänä ole harrastaa valtataistelua, vaan tuottaa jäsenille jotain hyvää ja jäsenten liittoutumista. Että kyllä tämä niin kuin uusien näkökulmien ja uusien kysymysten esittäminen taitaa sittenkin olla historian tutkijan tärkein tehtävä. Yksi sellainen asia, jonka nyt ihan muuten vaan haluan sanoa, on se, että historian tutkimuksessa alkuperäislähteet on sellaisia aarteita ja varsinkin sellaiset alkuperäislähteet, joita muut eivät ole päässeet koskemaan tai löytämään, niin ne on sellaisia aarteita, joista ollaan ylpeitä. Mutta itse asiassa usein historian tutkijat laiskasti katsovat kaikkien saatavilla olevia aineistoja. Nämä painetut aineistot, jotka löytyy teidän hyllyistä, niitä kannattaisi paljon tarkemmin ja paljon useammin avata. Eduskunnassa käydyt keskustelut, ne argumentit, ei kannata kopioida jonkun aiemman tutkijan valikoimaa siitä keskustelusta, vaan kannattaa mennä itse katsomaan ne keskustelut. Kannattaa lukea asetukset, kannattaa lukea lait, koska sitä kautta ymmärtää paremmin, mistä on ollut kysymys. Ja nykyään, kun laissa on vielä pitkät perustelut, niin pääsee myös ei-juristikin jollain tavalla siihen niin kuin keskusteluilmapiiriin ja ajan henkeen kiinni, miksi tämä laki on tehty ja miten sen lain on kuviteltu, toivottu, ajateltu vaikuttavan. Koivistokirjoja tulee ulos ja toivon mukaan ensi vuonna tulee ensimmäinen osa, että käsittääkseni edellisestä tasavallan presidentistä on tehty 8 kirjaa. Ensin Ari Uino hänen nuoruudestaan ja sen jälkeen 7 kirjaa Juhani Suomen toimesta ja Juhani Suomi sitten vielä tiivistelmän siihen päälle. Ja Juhani Suomen hanke kesti iloiset 14 vuotta. Ja minä nyt toivon, että hankkeeni, joka on alkanut siis viime vuonna, niin että pääsisin tästä hankkeesta viimeistään 70-vuotiaana eroon, mutta toivon, että jo vähän nuorempana olisin. Mutta
kun multa on nyt kysytty, että kauanko tämä tutkimushanke kestää, niin etupäässä olen vastannut, että koko elinikäni. Mutta toivottavasti olen väärässä.